Aki Raamatun vaellaan, etsin aarteita Jumalaan. Sua Jeesus tahdon kohdata, kaikessa sua seurata. Tahdon kuulla äänesi, nähdä hyvät tekosi. Onko sulla sellaista läheistä ihmistä, josta sä olet ihmetellyt, että miten se on noin hyvä sua kohtaan? Joku, joka rakastaa sua ja on osoittanut sen sulle sanomalla hyvää ja kaunista, tekemällä hyviä juttuja, olemalla sun puolellasi, antamalla sulle aikaansa ja kenties lahjoja tai jotain muuta sellaista. Toivottavasti. Mutta voi olla myös, että sä oot kokenut, että sä oot yksinäinen, epäonnistunut, kelpaamaton, josta toiset ei välitä. Mutta tiedätkö, on yksi, joka välittää sinusta, joka rakastaa sinua. Ja nyt me lähdetäänkin avaamaan hänen sanansa ja ihmettelemään hänen rakkauttaan. Katsotaanpas osoitteet tuolta ja mikäslainen vinkki meillä tällä erää täällä on. Täällä repun sisällä taitaa olla ihan kokonainen reppu. Ja tää on ihan ylitäynnä. Täällä on vaikka mitä. Täältä löytyy lääkepurkki. Tiedätkö sit täällä pussissa? Hei. Täällä on ruisleipää, meille ruokaa. Kukkaro on taloudellista huolenpitoa täällä. Ja pesuvamppu, millä puhdittautua. On risti, joka muistuttaa anteeksi antamuksesta. On vettä. Tuohon noin juomista. Ja sitten täällä on vielä tyynykin lepoa varten. Hei, tiedätkö, kaikki nämä tavarat, mitä täällä tuli vastaan, niin kertoo meille Jumalan huolenpidosta ja rakkaudesta meitä kohtaan. Tähän taitaa olla luvassa oikein rakkauden ja huolenpidon täyteinen aarre. Ennen kuin lähdetään matkaan, niin rukoillaan toki. Jeesus, kiitos, että sinä rakastat meitä ja mä pyydän, että auta meitä ymmärtää yhä paremmin sun rakkauttasi meitä kohtaan. Ja auta meitä ennen kaikkea vastaanottamaan sun rakkautesi ja sun huolenpitos, mitä sinä haluat meille osoittaa. Jeesus, kiitos, että kuljet kanssamme. Aamen. Sittenpä on aika etsiä ja lukea. Ja minnekäs me nyt suunnataankaan? Ruutin kirjaa jatkamme eteenpäin ja Sefanian kirjassa vieraillaan. Ei kun vaan, Raamattu mukaan ja lähdetään avaamaan se. Auta mua löytämään aarteita mun elämään. Sanasi te rakkaaksi, elämäni oppaaksi. Sitten mä vaan osoitteet näkyviin ja Ruutin kirjaa jatkamme siis eteenpäin. Pääsemme tutustumaan siihen, että miten se Ruutin elämä siellä Betlehemissä Noomin matkassa oikein sitten sujuikaan. Noomi ja Ruut olivat köyhiä. Oli sadonkorjuun aika ja niinpä Ruut tahtoi mennä pellolle keräämään maahan pudonneita tähkiä. Jumala oli laissa antanut köyhille oikeuden kerätä toisten pelloilta tähkiä, eli sitä, mitä oli tippunut maahan ja jäänyt pellolle, kun varsinainen sato oli kerätty. Tämä oli yksi Jumalan tapa pitää huolta köyhistä. Ruutilla ei ollut aavistustakaan, että kenenkä pellolle hän menisi, tuonne vai tuolle vai tuolle vai tuolle. Oliko sillä jotain merkitystä? Raamattu sanoo, että hän sattumalta meni Boas-nimisen miehen pellolle, eikä hän tiennyt, että mihin kaikkeen se tulisikaan vaikuttamaan. No tapahtuuko asioita sattumalta? Ei, vaan Jumala johdattaa asioita.
Ruutista varmaan tuntui siltä, että hän vain nyt sattumalta meni sille pellolle, vaikka todellisuudessa kyse olikin Jumalan johdatuksesta. Kyse oli todella merkityksellisestä valinnasta Jumalan suunnitelmissa, vaikka Ruut ei sitä itse tuolloin vielä ymmärtänyt. Ruut uskoi Jumalaan ja mä uskon, että hän varmasti silloin rukoili ennen kuin valitsi, että mille pellolle hän meni. Hän yksinkertaisesti luotti, että Jumala johdattaa häntä sinne, minne hän nyt menee. Jumala johdattaa myös sinua. Sekään ei nimittäin ole sattumaa, että sinä katselet tätä ohjelmaa. Jeesus tahtoo, että juuri sinä katselet ja kuuntelet tätä nyt. Ja kun sä oot antanut elämäsi Jeesukselle, sä seuraat häntä. Sä voit luottaa hänen johdattavan sinua sun elämässäsi. Sä kohtaat myös erityisiä tilanteita, joissa sä joudut tekemään valintoja ja tarvitset selkeää johdatusta. Mut voitko sä olla aina ihan täysin varma siitä, että mikä se Jumalan suunnitelma on? No et voi. Mutta jos se, mitä sinä valitset, ei ole vastoin Jumalan tahtoa, hänen antamiaan käskyjä, sitä mitä Jumala Raamatussa sanoo, niin sinä voit sen tehdä. Vaikka se ei lopulta olisikaan kaikista järkevin valinta, Jumala on sallinut sen jotain tarkoitusta varten. Voit siis rohkeasti heittää asiasi Jumalan käsiin ja luottaa hänen johdatukseensa. Ruut meni pellolle ja alkoi työhön. Lopulta Boas, rikas ja mahtava peltojen omistaja, tuli paikalle myös. Ja hän kysyi palvelijalta, että kuka tuo tyttö tuolla on? Palvelija ehkä vähän anteeksi pyydellenkin sanoi, että hän on se moabilainen, joka tuli tänne Noomin mukana Moabin maasta. Hän pyysi minulta lupaa poimia maahan pudonneita tähkiä viljan korjaajien jäljessä. Ja nyt hän on ollut työssä yhtä mittaa aamuvarhaisesta tähän saakka. Hän ei ole levännyt juuri lainkaan. Boas ei ollut yhtään harmissaan, että taas yksi köyhä lisää hänen pelloillaan, vaan hän oli innoissaan Ruutista. Hän taisi rakastua Ruutiin ensisilmäykselle. Ruut oli tyytynyt osansa köyhänä, muukalaisena, syrjittynä ja ulkopuolisena, eikä odottanut kenenkään huomioivan häntä. Todennäköistä olisi ollut, että Ruut olisi joutunut kokemaan kiusaamista. Mutta ei. Boas ei suinkaan kiusannut, vaan hän rakasti ja suojeli Ruutia. Sinäkin voit ajatella itsestäsi vähätellen, että olet vain köyhä, yksinäinen tai epäonnistunut tai muuten heikko ja arvoton, kenties ulkopuolinen. Tai ehkä joku toinen on vähätellyt sinua tai pilkannutkin, tai olet joutunut kiusatuksi. Mutta tiedätkö, että mitä Jeesus sinusta ajattelee ja miten hän sinua kohtelee? Katsotaanpa toi Sefanian kirjan kohta, mitä siellä sanotaan. Herra, Jumalasi, on sinun kanssasi. Hän on voimallinen, hän auttaa. Sinä olet hänen ilonsa. Rakkaudessaan hän tekee sinut uudeksi. Hän iloitsee, hän riemuitsee sinusta. Sefania 3 ja 17. Jeesus rakastaa sinua. Hän on sinun kanssasi. Hän on voimallinen auttamaan sinua ihan sun kaikissa elämäsi asioissa. Jeesus iloitsee ja riemuitsee sinusta. Hän tekee sinut uudeksi. Kaikki entinen saa jäädä, kun Jeesus muuttaa sinun elämäsi asioita. Jeesus on hyvä sinua kohtaan. Boas oli hyvä Ruutia kohtaan ja sanoi hänelle näin. Kuulehan, tyttäreni, älä mene muiden pelloille poimimaan. Jää tänne ja pysy minun palvelijattarieni mukana. Pidä silmällä, millä pellolla minun mieheni leikkaavat, ja kulje heidän jäljessään. Minä olen kieltänyt väkeäni koskemasta sinuun. Jos sinua janottaa, niin mene noiden astioiden luo ja ota sieltä vettä niin kuin muukin väki. Tiedätkö mitä? Silloin Ruut vaipui polvilleen siihen Boaksen eteen. Hän kumarsi maahan saakka ja sanoi,
Miten sinä voit olla minulle näin hyvä? Kohtelet minua kuin tuttavaa, vaikka olen vierasmaalainen. Ruutissa ei ollut mitään, minkä tähden hän olisi ansainnut Booaksen rakkauden ja suojelun. Hänen tilansa oli todella ahdistava. Hän oli leski, köyhä, muukalainen. Eikä hän kelpaisi oikeasti edes Booaksen palvelusväen joukkoon töihin. Mutta Boas, tuo rikas ja mahtava mies, rakasti häntä. Se oli armoa, ansaitsematonta rakkautta Ruutia kohtaan. Ootko sä koskaan ajatellut Jeesuksesta niin kuin Ruut Boasista? Miten Jeesus voit olla mulle näin hyvä? Itsessäsi ei ole mitään hyvää, mikä miellyttäisi Jumalaa. Parhaimmatkin hyvät tekosi ovat kuin tahrainen vaate Jumalan puhtauden rinnalla, eikä suurinkaan viisautesi ole mitään. Silti Jeesus rakastaa sinua. Hän tahtoo sun parastasi, vaikka et sitä ansaitse. Kaikesta suurimmalla tavalla hän osoitti rakkauttaan sinua kohtaan, kun hän kuoli ristillä puolestasi, jotta sinä saat elää. Ja tänäänkin Raamattu vakuuttaa meille näin. Herra Jumalasi on sinun kanssasi. Hän on voimallinen, hän auttaa. Sinä olet hänen ilonsa. Rakkaudessaan hän tekee sinut uudeksi. Hän iloitsee, hän riemuitsee sinusta. Sefania 3 ja 17. Kun tuli ruoka-aika, Boas pyysi Ruutin syömään muiden työntekijöiden seuraan. Hän sai kokea yhteyttä toisten kanssa, syödä itsensä kylläiseksi ja tähteeksikin jäi. Ruut sai kokea ylenpalttista huolenpitoa ja oli varmasti siitä ihmeissään, että miten näin tapahtuu. Ja kun työt ruoan jälkeen sitten jatkuivat, Boas sanoi niille työmiehilleen, että heidän tuli pitää huoli, ettei kukaan loukkaa Ruutia. Ja Ruutille pitää jättää tarkoituksella ylimääräisiä tähkiä, jotta hän varmasti saa kaiken, mitä hän tarvitsee. Boas, joka oli saanut kokea Jumalan rakkauden, rakasti itsekin toisia. Ja tiedätkö, Jumala osoittaa sullekin suurta hyvyyttään ja huolenpitoaan. Kaikki elämässäsi on lahjaa häneltä. Ja kun sä olet itse saanut kokea Jeesuksen rakkauden, hän kutsuu sinua rakastamaan toisiakin hänen rakkaudellaan. Ruut poimi tähkiä iltaan asti ja sitten hän meni kotiin Noomin luokse. Hänellä oli mukanaan säkillinen ohria ja ruoalta jääneet eväät. Noomi kysyi, että missä Ruut oli ollut työssä. Hän sanoi, että siunattu olkoon se, joka on kohdellut sinua noin hyvin. Ruut kertoi pellon omistajan olleen Boas. Ja Noomi tiesikin, että Boas on heidän sukuansa, heidän perheensä sukulunastaja. Noomilla oli aiemmin perhe, oli koti, oli maata, mutta Noomin mies ja pojat olivat kuolleet ja maat oli myyty muille, kun he lähtivät nälän hätää pakoon. Nyt hänellä ei ollut mitään, paitsi Ruut. Sukulunastaja oli henkilö, jolla oli oikeus ostaa aiemmin menetetyt maat takaisin, ja samalla hän saisi Ruutin vaimokseen. Sukulunastajan tehtävä oli antaa Ruutille uusi elämä. Jos sinä elät vielä ilman Jeesusta, olet Jumalan perheen ulkopuolella vähän kuin muukalainen. Ja silloin synti erottaa sinut vielä Jumalasta ja taivaasta. Ja sinä tarvitset saada sinun syntisi anteeksi. Ja Jeesus on sinun lunastajasi, joka on maksanut sinusta kalliin hinnan, kalliin lunastushinnan ristin kuolemallaan, kun hän on ostanut sinut siellä omakseen. Ja Jeesus tahtoo antaa sulle synnit anteeksi, puhdistaa sut kaikesta vääryydestä ja antaa sulle elämän Jumalan perheessä. Jos sä tahdot, sä voit rukoilla, että Jeesus, kiitos, että sä rakastat mua. Anna syntini anteeksi ja ota minut omaksesi. Kiitos, että annat mulle elämän, joka jatkuu ikuisesti taivaassa. Aamen. Ja Jeesus sun rukouksesi kuulee. Jeesukseen uskovana
Sinä olet vapaa sun menneisyydestä. Kaikki syntisi on anteeksi annettu. Saat kokea hänen huolenpitonsa ja johdatuksensa sun elämässäsi ja pääset kerran perille taivaaseen. Muista tämä Raamatun lause, mitä siellä sulle sanotaan. Herra, sinun Jumalasi, on sinun kanssasi. Hän on voimallinen, hän auttaa. Sinä olet hänen ilonsa. Rakkaudessaan hän tekee sinut uudeksi. Hän iloitsee, hän riemuitsee sinusta. Sefanian kirja 3, jae 17. Löysin kalliin aarteen, sanan isän rakkauden. Kylläpä Ruut sai kokea ihmeellistä rakkautta ja huolenpitoa, vaikka oli vierasmaalainen ja köyhä nainen. Mutta mietipä sinä nyt, että mitä Jeesus sinusta aattelee? Millä tavoin Jeesus on osoittanut rakkauttaan ja huolenpitoaan sulle? Entä miksi hän juuri sinua rakastaa? Ja kirjoita toki muistiin, jos Jumala on sua tällä erää rohkaissut tai opettanut jostain asiasta tai puhunut sulle jotain muuta. Silloin se jää paremmin mieleesi ja voit palata siihen myöhemminkin. Ja sitten muistahan viides etappimme, jossa sanotaan, että rukoile. Rukoile sen pohjalta, mitä olet nyt kuullut ja elämääsi oppinut. Kiitä, että Jeesus rakastaa sua ja ihan äärettömän paljon vielä rakastaakin. Kiitä, että saat olla Jeesuksen ilo. Kiitä hänen avustaan, hänen huolenpidostaan. Ja rukoile, että sä voisit aina muistaa ja ottaa vastaan sen Jeesuksen rakkauden ja huolenpidon, mitä hän sulle tahtoo osoittaa. Ja rukoile sitäkin, että voisit olla välittämässä sitä Jeesuksen rakkautta toisillekin. Ja viimeisen etapin aika, ja siellä sanotaan, että ota sana elämääsi. Olet löytänyt aarteen, kun otat kuulemasi sanan todesta sun omaan elämääsi. Mutta muistatko, miten se tämänkertainen aarre Raamatun jae sitten menikään? Se oli aika pitkä. Herra, Jumalasi, on sinun kanssasi. Hän on voimallinen, hän auttaa. Sinä olet hänen ilonsa. Rakkaudessaan hän tekee sinut uudeksi. Hän iloitsee, hän riemuitsee sinusta. Sefanian kirja 3 jae 17. Hei, tämä Raamatun totuus on melkoinen aarre sun ja mun elämään. Painapa tarkoin mieleesi, opettele vaikka ulkoa se, mitä Jeesus sinusta ajattelee ja miten hän sua kohtelee. Ja tiedätkö, tämä repullinen tavaraa muistuttaa meitä Jeesuksen rakkaudesta, hänen huolenpidostaan, siitä, miten hän osoittaa sitä rakkauttaan ihan ylenpalttisesti meitä kohtaan, ihan meidän arkisissa asioissa ja tilanteissa. Rukoillaan vielä. Kiitos Jeesus niin paljon, että sinä rakastat meitä. Kiitos, että sinä iloitset ja riemuitset meistä. Kiitetään kaikesta sitä huolenpidosta, mitä sä oot meille osoittanut, mitä sä oot meille antanut ja tulet antamaan. Jeesus, me kiitetään syntien anteeksi antamuksesta ja pelastuksesta. Me kiitetään Jeesus siitä, että sä oot niin ihmeellisen hyvä meitä kohtaan. Jeesus, sun käsis me jätetään itsemme ja läheisemme. Kiitos kaikesta sun nimessäsi. Aamen. Niin, jos tahot laittaa viestiä, rukousaiheita, kysymyksiä, muita pohdintoja tai muuten vaan kirjoitella, niin klikkaa toki tosion.fi tai avaa Tosion sovellus. Sieltäpä voit viestisi kirjoitella. Ollaan jälleen yhteydessä ja nähdään seuraavassa ohjelmassa. Moi moi! Kiitos Jeesus, että saan päivittäin sut auttamaan. Näytä tietä eteenpäin, kulkemaan sun seurassain. Rohkaise mua luottamaan, aina sinun turvaamaan. Olet pelastajani, Jeesus minun Herrani. Oh.
Toisille.